В завершении споем песню на странице 263. Да, но и важно молиться, думать о Господе, о прощении наших грехов. Osa meidän elämäämme. Herra, pyydetään vapautusta kaikista menneisyyden tuskista ja ahdistuksista ja muistoista. Me halutaan jättää ne, Herra, sinulle, koska sinä olet sanonut sanassasi, että heittäkää kuormanne minun päälleni. Kiitos, Herra, että saatat ne vastaan ja kiitos, että siunaat meitä, siunaat meidän loppuviikkoamme, siunaat meidän elämäämme ja siunaat ennen kaikkea myös nuo ruokakassit, Herra. Tuoko ne iloa, tuoko ne apua koteihin. Господи, благодарим Тебя за то, что мы веруем, за то, что даешь нам силы, за то, что благословляешь нас в утомление наступающего дня. Спасибо Тебе за все. Аминь. Именем Твоим. Ой. Ukrainalaiset, oi! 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 Alkaa tällä sanalla, oi! Oi, jos itsenäinen kerran jäisi ulos tuskan vainon, vaan me kaikki luokse he.
Спасибо. Спасибо тебе, Господи, за все.